Ja meillähän on tässä jako ihan sama kuin aikaisemminkin. Kuivat lihapohjainen 50-50 ja puurot. Mä olen laittanut tämän. Hypätään alusta loppuun niin sanotusti. Liikunta on paras lisäravinne. Kyllä. Ihan riippumatta siitä, mitä lisiä te laitatte sinne ruokaan tai miten te koostatte sen ruoan, niin liikunta on paras lisäravinne. Siis se on se, mikä vaan valitettavasti liian useasti, varsinkin kaupunkikoirille, jää väliin. Ja edelleenkään se pelkkä koiratarhaskäynti. Siis se saattaa olla erää tapaa henkisesti ihan ok, sillä se pääsee edes hiukan oikomaan jalkoja, mutta se ei korvaa sitä, mä oon pahoillani. Joten jos asut kaupungissa, niin käytä julkisiin nyt edes kerran viikossa siihen, että sä pääset jonnekin vähän enemmän korpeen, missä on enemmän liikkumistilaa, kun se, meinasin käyttää rumaa sanaa siitä koiratarhasta, mutta joka tapauksessa. Liikkuminen eräällä tapaa pakottaa sen koiran kehon hyödyntämään kaiken ruoan, minkä se saa. Jos on laiska, eikä ole kulutusta, niin kroppa ei, siitä tulee eräällä tapaa kans sit ihan yhtä laiska, se rupeaa päästämään ruokaa ohi. Tämä on itse asiassa yksi suurimpia yksittäisiä tekijöitä ruoansulatuksellisissa ongelmissa. Ne koirat olivat laiskoja, ne ei liiku tarpeeksi. Ja jopa sekin, että vaikka niin kuin päältäpäin näyttää siltä, että se ruoka ei nyt välttämättä ole ihan täyspainoinen eikä anna ihan kaikkea, niin se, että se koira liikkuu, niin se rupeaa vaatimaan enemmän siltä ruoalta, jolloin se tehokkuus, otetaan se vähäkin irti sieltä, mikä on. Muuten ollaan tilanteessa, että kun on muuten vähän, niin sitten ei sitäkään oteta oikein kunnolla, ja sitten sen jälkeen menee kaikki ihan pieleen. Elikkä liikunta on se paras, mitä teette, ja sitten toiseksi normipainossa oleva, jonkunnäköisessä fyysisessä kunnossa, mä en tarkoita, että täytyy olla malli, valjakkokoirat, vinttikoirat tai siis kilpailevat vinttikoirat ja niin poispäin. Ei nyt siis missään eräällä tapaa fitnesskunnossa, urheilukunnossa, ei missään nimessä tavallisen kotikoiran tarvitse olla eikä saakkaan olla. Mutta joka tapauksessa noinen määrätty perusfysiikka täytyy olla. Sitten siinä on toinenkin hyvä puoli, se pakottaa teidät liikkumaan. Tokihan me tiedetään, että ei niinku pelkkä kävely sillä tapaa, ei sen niin hirveästi polta rasvaa. Ilmeisesti jokainen sen tietää. Ja ei se nyt sillä tapaa ihan hirvittävästi tuo lihaskuntoakaan, mutta tekee se hyvää kuitenkin sydän- ja verisuonipuolelle, hapenotto ja muuhun. Ja pienikin liikkuminen on parempi kuin ei liikkumista ollenkaan. Elikkä panostakaa tuohon liikkumispuoleen vähintään yhtä paljon kuin mitä te panostatte siihen ruokinnan ajatteluun. Monta kertaa tekisi mieli sanoa, että on parempi mennä vähän keskinkertaisen ruoalla, kunhan panostettaisiin enemmän siihen liikkumiseen. Eli sekin raha, mikä laitetaan sitten, tämä tulee varsinkin kuivamuonan puolella vastaan aina silloin tällöin. Ei välttämättä tarvitse ostaa sitä kallista kuivamuonaa sen takia, että haluaa tarjota sille koiralleen parasta, mikä on ajatuksena ihan kaunis. Välillä kannattaa ehkä tingata hiukan siitä kuivamuonan hinnassa, kun se hinta kuitenkaan tuo sitä laatua. Se tuo vaan korkeampaa hintaa. Ja sijoittaa sekin rahaa sitten vaikka bensaan tai julkisten kulkemisiin, että pääsee jonnekin liikuttamaan sitä koiraa ihan kunnolla. Koittakaa pitää tämä semmoisena kantavana ajatuksena siellä takana. Kuivissahan meidän ei tarvitse hirvittävän paljon oikein murehtia mitään. Edelleenkin se ruoka valitaan sen mukaan, mikä siellä on rasvaprosentti. Ei proteiiniprosentti. Ihmiset ostaa silloin tällöin ruokia sen mukaan, että mikä siinä on protskuprosentti, mutta se menee pieleen. Ainoa, milloin merkitystä, niin on se kuivamuonan rasvan määrällä. Se määrää sen koiran ihan puhtaan painon. Se on se tärkein asia. Ei proteiinia. Itse asiassa se rasvan määrä on jopa tärkeämpi kuin mitä siellä sanotaan niistä raaka-aineista. Me ei tiedetä edelleenkään siitä raaka-aineellistasta ihan, että mitä ne on. Mutta rasvaprosentti kertoo suoraan meille, että kuinka paljon siinä ruoassa on potku ja kuinka paljon meidän täytyy sitä ruokaa laittaa siihen kippoon. Toinen, mitä joudutaan miettimään, niin on ruoan sopivuus. Valitettavasti tätä joudutaan miettimään kuivamuonissa huomattavan paljonkin. Kaksi samanlaiskuivamuonaa. Niissä on täysin identtiset kanariisit molemmissa. Molemmissa on sama määrä proteiinia ja rasvaa. Ja silti toinen ruoka vetää koiran jatkuvasti löysälle ja toinen ei. Tämä ei johdu lisäaineista eikä mistään muustakaan, tämä johtuu raaka-aineiden eroista. Osaltaan se johtuu siitä mahdollisesti prosessissa, mitä siinä tehtaassa tehdään. Se on sivuseikka, missä se johtuu. Me tiedetään, että kuivamuona X ei sovi, mutta kuivamuona Y sopii.
Eli näitä joudutaan hiukan metsästämään. Ja se on se, mikä vaikeuttaa kuivamuonia, mikä tällä hetkellä on semmoinen suurin eräällä tapaa päänsärky kuivamuonien käytössä, se, että mikä ruoka sopii. Jonka jälkeen kaikissa koiraryhmissä on ketjuja, että kun mulle ei sovi tämä ruoka, mitä ruokaa te muut suosittelette. Anteeksi nyt hirvittävästi, mutta ne on ihan turhanpäiväisiä ketjuja. Koska hetken kuluttua siellä on lueteltu suurin piirtein kaikki mahdolliset kuivamuonat, mitä markkinoilla on. Ensimmäiset 5 on niitä, mihin on sillä hetkellä korkein hype. Se on muotijuttu, että ruokitaan jotain määrättyä kuivamuonaa. Ei sen enempää. Yhdessä vaiheessa oli Barking Head, sen jälkeen sinne tuli määrätyt mustia mirrin merkit ja niin poispäin. Se on ihan puhdas muotijuttu, mitä siellä suositellaan enemmän. Ei suinkaan sitä, että ne ruoat olisi sen parempia. Useimmat niistä, ketkä aktiivisesti suosittelee jotain kuivamuonaa, ne on sellaisia omistajia, että ne vaihtaa myös säännönmukaisesti sitä kuivamuonaa sen mukaan, mitä yhtäkkiä rupeaa näkymään naamakirjassa. Jos nyt tulee semmoinen syyllinen pisto, niin ihan ok. Sinänsä, jos ei silti korvaa mitään merkitystä, niin se on ihan se ja sama. Te edelleenkin syötätte suurin piirtein ravitsemuksellisesti ihan samanlaista ruokaa koko aika, niin se ei ole yhtään mitään eroa. Ja se, että ihmiset vaihtaa kanariisista kanariisiin, niin ei muuta sillä koiralle asiaa, ei mitenkään. Lähtökohta on edelleen ihan sama. Mutta se, että jos kuivamuona ei sun koiralle sovi, niin älä sorru näiden kyselyketjujen tuomiin suosituksiin, kun sieltä jokainen ruoka sopii jollekin ja jokainen ruoka ei sovi jollekin toiselle. Se ei ole sen kummallisempaa. Se ei tuo sulle siltä apua. Yksi semmoinen selvä valintakriteeri edelleenkin kuivamuonissa on hinta. Valitettavasti, tai en mitään valitettavasti, se on fakta. En minäkään osta parasta lihaa itselleni sen takia, että se on niin jumalattoman kallista. Mä voin ostaa jotain vähän NS-huonompaa lihaa. Kysymys on edelleenkin siitä tarpeesta, mitä tehdään. Jos mä teen jotain sopivaa pataa, niin mä voin käyttää siihen etuselkään niin poispäin. Jos mä haluan grillata, mä käytän ihan toista lihaa. Jos mä teen makaronilaatikkoa, niin minä siihen paistijauhelihaa laita. Ja näin poispäin. Eli hinta ratkaisee ja tavoitteet ratkaisee myös. Kuivamuonien hintaharukka on ihan älytön ja se hinta ei todellakaan kerro sitä laatua. Se hinta kertoo vaan sen hinnan. Toki ääripää, meinasin eksyä omaan näppäryyteni, että ääripäät on eri asia, ei ole. Yli 100 maksavat kuivamuonat, ei ole sen hintasvärtti. Ne menee mäkeen, petäjään, ne on huonoja vaihtoehtoja. Ja huomattavan halvat ruuat on useimmiten laadullisesti ihan kehnoja, koska on joku syy, minkä takia sitä voidaan myydä niin halvalla. Ja se on se, että käytetään halvimpia mahdollisia raaka-aineja ja halvemmat mahdolliset raaka-aineet ei ole koskaan hyviä. Eli se totuus löytyy jostain siinä puolesta välistä. Ja nyt on taas sitten sekin hyvä puoli, että huonoakin kuivamuonaa voidaan parantaa lisäämällä siihen lihaa. Eli kun oli sitten, että mitä kuivamuonia voi lisätä, niin mullahan oli siellä nämä lisäravinteet, liha ja maksa. Eli niillä voidaan paikata niitä huonoja kuivamuonia, jos ne muuten sopii sen koiran ruoalle. Jonka jälkeen me ollaankin hetken kuluttua taas keskustelemassa 50-50 ruokinnasta. Kuivamuoni ihan selvä etu on niiden helppo varastointi. Me voidaan pistää säkkiä säkin päälle johonkin nurkkaan, niin kuin rotaatteja raiskaan niitä eikä sade pääs kastelemaan niitä. Ne ei vaadi mitään sen enempää, ne ei vaadi mitään muuta kuin jonkun säilytyspaikan, hiukan lattiapinta-ala, ettei koira pääs niihin käsiksi. Mutta ei yhtään sen enempää. Ne ei vaadi pakastintilaa, ne ei syö sähköä, ei yhtään mitään sen. Se on ihan aito etu kuivamuonissa verrattuna moneen muuhun. Se, että onko se merkityksellinen etu, niin se nyt riippuu tietysti, missä asuu. Aika paljon myös siitä, että minkä kokoinen koira on. Jos se on hirvittävän lauma 8-kiloisia mastiffeja, niin silloin se kuivamuona varastointikin voi ruveta olemaan kysymys. Ja jos se on yksi pieni perhoskoira, niin se on ihan se ja sama, mihin kaapin perukoisen pussin pistää. Mut näähän nyt on tietysti. Tämä menee sinne valintapuolella. Hittoako valitte isolla oma 80-kiloisia, jos varastointitilaa ei ole. Ei sen kummallisempaa. Lihapohjaisessa ruokinnassa meillä onkin sitten semmoisia huolehdittavia asioita vähän enemmän. Me joudutaan laskemaan se ruokinta. Ja siitä tulee vastaan sitten useampi asia. Suositukset. Usein puhutaan NRC:n suosituksista. NRC on edelleenkin jenkkiläinen kongressin kirjaston akateeminen tieteellinen yhteenliittymä, mikä kerää eri tutkimuksia ja rakentaa siitä sitten suosituksia ihan kaikkeen mahdolliseen
yhdysvaltalaisessa maailmassa. Siis tämä ei ole pelkästään, NRC ei tee pelkästään koirien ruokintaa, NRC tekee ihan kaikkea mahdollista. Sieltä löytyy standardit käsittelyyn, koirien ruokintaa, no tietysti hevosille, kotieläimille, käärmeille, miten ruokaa kuuluu säilyttää, miten sitä kuuluu analysoida ja niin poispäin. Se säätelee suurin piirtein, tai ei se säätele, se antaa suositukset, säätelevät sitten instanssit päättää, että mitä ne hyödyntää ja mitä ne käyttää, mutta se on se tietolähde. Ja NRC:n suositukset on sellaiset, mitkä meidän on otettava huomioon raakaruokinnassakin. Ja tässä tulee tämä vaikeus, kun ihmiset sanoo, että kun se on niin vaikea, että se laskeminen ja muuta. Se on edelleenkin taas kerran, se on ruokinnan teoria, ravitsemuksen teoria. Se on ihan hyvä laittaa joskus laskentakaavaan, laskentataulukkoon se ruoka ja katsoa, että mitä sieltä tulee. Ja sitten kokeilla esimerkiksi, että jos mä nyt laitankin tätä, jos mä laitan kananmunaa, jos mä laitan kalaöljyä, mitä tapahtuu. Sen voi laskea itse. Sen voi tehdä ruutupaperilla, mikä on ihan jumalattoman työlästä, ja varsinkin jos muuttaa sitä ruokintaa, niin se on sitten vielä työlämpää kummata ja lisätä sinne jotain. Excel on näppärin. Sen Excelin voi tehdä itse, mutta pakko ei, jos sä saat sen niin sumpustakin. Saat sumpust, ruokintaluennoilla tulee nois, missä ruokinnan suunnittelussa, niin siellä tulee yksi laskentataulukko, raakaruokinnan ABC-kirjan mukaan tulee toinen, vanhempi laskentataulukko ei ihan niin helppo, se oli enemmänkin, piti olla informatiivinen laskentataulukko, mikä antaa vähän niin kuin näyttöä siitä, että mistä on kyse, mutta se oli parempikin löytyä, se löytyy noista raakaruokintasuunnittelukoulutuksista. Eli itse ei tarvitse sitä taulukkoa tehdä. Mutta taas kerran normaali arkipäivän perusruokinnan tekeminen ei vaadi tätä laskentaa. Se on hyvä tehdä yhden kerran, että näkee itse, mitkä ne numeroarvot on. Mutta sen enempää niitä suosituksia ei tarvitse tietää. Ei sun tarvitse tietää, mikä on jodinsaantisuositus. Mene ja kato katiskasta, pistä hakusanaksi sinne jodi. Ja sen jälkeen sä saat sieltä jopa esimerkit, että paljonko pitää antaa merilevää esimerkiksi. Ota suola auki, niin sieltä löytyy suolan tiedot. Eli hyödyntäkää lähteitä. Joudutte ehkä googlaamaan. Tai sitten joudutte menemään katiskaan ja hakemaan sieltä. Tai liittymään johonkin sumpun koulutukseen ja ottamaan sitä kautta sen tiedon. Jostain se tieto on haettava, mutta se tieto on saatavilla kylläkin. Kohtuu helpostikin. Mutta ettei tarvitse paneutua niihin asioihin yhtään sen enempää. Ja edelleen, että jos te teette sen ruokinnan katiskan kaffepausseissa. Siellä on, mä en muista mikä se videon nimi on, kyllä te löydätte, kun otatte katiska auki ja sieltä muutti ja sieltä kaffepaussi. 3 minuutin raaka oli muistaakseni se ohje. Siinä on puolen tunnin video selitetty 3 minuutissa, joka oli itse asiassa muistaakseni 5 minuuttia. Miten raakaruokinta koostetaan niin, että siitä tulee kohtuullisen tasapainoinen. Eli ihan itse asiassa hyvin pitkälle sama asia kuin mitä tämä on. Tässä on nyt selitetty vähän enemmän taustoja. Silloin teidän ei tarvitse laskea, niitä ei ole pakko laskea, se on hyvä laskea. Mutta raakaruokinta täyttää kaikki suositukset, mitkä on. Ja tämä kaikki suositukset tarkoittaa NRC:n suosituksia, jotka on siirretty FEDIAFiin, joka on EU:n organisaatio, itse asiassa sekin on vapaaehtoinen ruokavalmistajien yhteenliittymä, joka määrää kuivamuonien standardit. Ja tämä on se, mihin eläinlääkärit viittaa, että kun eihän barfi ja raakaruokinta täytä vaatimuksia ja standardeja. Kyllä täyttää. Ne täyttää ihan nämä standardit, kunhan se raakaruokinta on koostettu niin kuin pitää. Ja nyt me ollaan jo ne perusteet opittu, miten se täytyy tehdä, että saadaan nämä suositukset täytetty. Sitten siinä laskemisessa tulee vastaan tämä suhdeajattelu. Kalsium- ja fosforisuudessa sitä hiukan mä kiukuttelinkin jo tuossa aikaisemmin. Ja mä otin yhdessä kohtaa, mä mainitsin tämän jenkkibrittiläissysteemin 80-10-5-5. Suhteita voi laskea. Ja itse asiassa ihmiset kysyy hirvittävän useasti, että mikä on se oikea lihan ja kasvisosaitten suhde. Ei se olla stool. Me ei ruokita koiria suhteiden kanssa. Suhteet kuuluu parisuhteeseen ja ihmisten välisiin kanssakäymisiin. Ne ei kuulu koirien ravitsemukseen ja ruokintaan yhtään mitenkään. Kun me ruokitaan koiran painoa ja me ruokitaan koiran liikkumista, mutta me ei ruokita ruokien välisillä suhteilla. Tarkoittaa sitä, että jos me laihdutetaan koiraa, me annetaan vähemmän lihaa sille. Tai se on tehnyt ihan jumalattomasti töitä ja me annetaan enemmän lihaa sille. Niin se liha on sen aikaiseen, sillä hetkiseen olevaan energian kulutukseen oleva määrä. Me annetaan edelleenkin se sama määrä luuta. Ihan riippumatta
paljonko me annetaan sitä lihaa. Se liha on siihen energiaan ja se luu on siihen koiran painolle ja sen lustolle. Ja se ei muutu sen mukaan, miten liha liikkuu. Ihan samalla tapaa me annetaan koko ajan D-vitamiinia sama määrä, koska ei se koiran paino muutu siihen, vaikka me säädeltäisiin sillä lihan määrällä, vaikka koiran nälkää parannetaan nirsoutta. Maksaa menee edelleenkin ihan sama määrä, riippumatta siitä, kuinka paljon koira tekee töitä. Eli nämä ei ole keskinäisiä suhteita. Jokainen yksittäinen, jos me otetaan siitä raakaruokintalautaselta, me otetaan sieltä se liha, luu, maksa, lisät ja niin poispäin. Ne ei keskustele keskenään, ne keskustelee sen koiran painon kanssa koko aika. Joten on ihan se sama, mitä siellä yhdelle osalle tapahtuu. Se yksi osa edelleenkin pysyy vakiona, koska se riippuu koiran painosta. Eli älkää miettikö koskaan ikinä milloinkaan mitään suhteita. Suhteet ei kerro yhtään mitään. Edelleenkin tämä kalsium-fosforisuhde, 1,2 suhde yhteen esimerkiksi. Niin se, että jos me annetaan koiralle 1,2 grammaa kalsiumia ja se ruoasta tulee 1 gramma fosforia, meillä on se suhde oikein. Jos me annetaan gramman miljoonasosa, 1,2 mikrogrammaa kalsiumia ja 1 mikrogramma fosforia, meillä on taas se suhde oikein, mutta se koira kuolee hetken kuluttua, koska se ei saa tarpeeksi kalsiumia ja fosforia. Eli grammat on ainoa, mikä on oleellinen. Unohtakaa kaikki suhteet, niillä ei ole mitään merkitystä millekään. Se on täysin turhaa ajahukkaa. Monta kertaa siis jossain asiassa, vaikka sen siis tekemisen kannalta on ajahukkaa, niin se on oppimisen kannalta ihan hyödyllistä, opetella perusteita ja teoriaa ja niin poispäin. Mutta tämä ei kuulu edes siihen. Tällä opilla ei tee yhtään mitään, koska tämä oppi ei perustu mihinkään. Se on täysin turhaa. Se on ihan turhaa huuhaata. Ja tämä koko surkeus lähti Barfista. Oli taas kerran Billinghurstin keksintö. Ja tämä perustuu siihen, että ruokakipossa täytyy olla 60% sitä ja 40% tätä. Ihan bullshitti. Ei mitään tekemistä. Sillä on mitään tekemistä koirien ruokinnan kanssa. Sillä on mitään tekemistä koirien ravitsemuksen kanssa. Älkää laskeskelko niitä suhteita. Ja samaan kuulustoi se ja peki. Ja edelleenkin se, että mistä saatte sitten sitä syventävää tietoa silloin, kun te haluatte ruveta laskemaan tarkemmin näitä saanteja. Katiska, sumppu ja ylipäätään some. Se, minkä mä jätin tuossa tarkoituksella pois, niin oli KVG. Jos et tiedä, mitä KVG tarkoittaa, niin katso vaikka Googlesta on tämmöinen nätti käännös. Google on sun ystävässä. Mutta siihen vaaditaan sitten sitä lähdekriittisyyttä. Tämä lähdekriittisyys on se vaikein puoli. Ennen kuin voi olla lähdekriittinen, täytyy osata asioita, että pystyy näkemään, että koska se uusi asia saattaa olla pätevää ja koska se on ihan höpö huuha huijausta. Ja valitettavasti suhde on se, että kun Google antaa jonkun osuman, niin ensimmäisellä sivulla on maksimissaan yksi asialinkki. Sitten siellä on muutama linkki, mitkä on kiikun kaakun. Voi mennä hiukan sinne päin ja loput on ihan täysin turhaa jonninjoutavaa hukkaa. 95% Googlen tarjoamassa tiedosta niin on täyttä paskaa. Anteeksi kielenkäyttöni, mutta se nyt vaan on näin. Valitettavasti Google muokkaa hakutuloksia sen mukaan, mitä itse on hakenut. Eli mä saan herkemmin tieteellisiä osumia, koska mä menen niihin pääsääntöisesti aina. Mutta kyllähän mullekin osumia tulee näillä pahuksen luontaistuote- ja hyvinvointisivustoilla, joihin ei kannata edes koskaan mennä. Pysykää kaukana niistä. Ne ei kerro mitään asiaa. Ne kertoo asian vierestä, ne lupaa, mutta ei ne anna. Ja sitten lopun ne kuoruttaa ihan puhtaan valehtelulla. Mutta tietoa löytyy, sitä täytyy vaan aktiivisesti itse etsiä. Ei sitä tule kukaan tuomaan. Ja taas kerran mä tiedän, mä mäkätän hiukan turhasta, koska sä oot jo ihan aktiivisesti tullut tällekin luennolle. Mutta tämä on vaan asia, mikä on pakko sanoa. Eli käyttäkää somea, käyttäkää Googlea, mutta olkaa kriittisiä. Olkaa semmoisia kohtuullisen epäileviä. Semmoinen turkulainen lähestymistapa aloittaa kaikki aina sanalla ei ja ei, en mä. Saattaa olla ihan terveellinen tapa tässä suhteessa. Raaka-aineet on lihapohjaisessa ruokinnassa sellainen, mihin meidän on pakko kiinnittää jonkun verran huomioon. Ihan jo pelkästään sen takia, että se määrittelee sen ruoanlaadun. Kuivamuonien ongelma on se kehno kokonaislaatu monta kertaa. Eli sen takia, että se on ylipäätään aika sontaa jossain tapauksessa, niin on se, mikä sen ongelman aiheuttaa. Ei se laskennallinen ravintosisältö. Edelleenkin se on ihan täyttä täysravintoa, täyttää kaikki vaatimukset. Siellä on ihan riittävästi proteiinia, rasvaa, vitamiineja, mineraaleja, ihan mitä tahansa. Ihan kaikissa kuivamuonissa. Jopa siinä Lidlin surullisen kuuluisessa Orlandossa.
Mutta se kokonaislaatu, mistä raaka-aineista ne on tehty, niin on se sitten, mikä aiheuttaa ongelmia ja minkä takia se saattaakin se täyspainainen ruoka sairastuttaa sen koiran. Liharuokinta, lihapohjainen ruokinta ei ero tästä yhtään mitenkään. Eli lihojen laatu on pakko kiinnittää huomio. Ensimmäinen, mikä on muistettava, niin se, että liha on liha. Ehkä se lihan on näytettävä lihalta. Jos se liha näyttää joltain muulta, niin se ei ole liha. Tämä on semmoinen hyvä lähtökohta. Tämä valitettavasti on vähän samaa pohjaa kuin tämä gramma luuta per painokilo sanonta. Jauhettu broilerin pelkkä luuranko, se ranka. Kun se on jauhettu ja pakastettu, niin se näyttää lihalta. Kun sen sulattaa, niin se näyttää punaiselta lihalta. Ja silti se ei oikeastaan mitään muuta kuin rankaa. Sinne ylipäätään, varsinkin pötkökamoissa noissa, niin sinne on voitu jauhaa ihan mitä tahansa sontaa joukkoon. Silloin se ei ole oikein kunnollista lihaa. Eli siinä suhteessa hiukan ollaan hiukan hakuteillä, kun sanotaan, että liha näyttää lihalta. Mutta jos liha ei näytä lihalta, niin sitten se on taatusti kohtuullisen surkeat lihaa. Mutta siis muussahan se voi olla hyvä. Se voi olla ihan pahuksen hyvä rasvalisä esimerkiksi. Tai se voi olla ihan pahuksen hyvä rustokappale hampaiden putsaamiseen. Mutta lihana se ei oikein sitten toimi. Sitten meillä on tämä laatupuoli. Paljon kiinni siitä, että mitä sinne lihaan on jaettu, mitä mä hyppisin kuin jauhettu. Se näkee jossain määrin tuoteselosteesta. Eli jos siellä on merkattu heti jo alkupäähän, että se sisältää liha suluissa, keuhko, rustot, jänteet, nahka, niin poispäin, sulat, niin silloin se on huono liha. Tähänkään ei oikein aina voi luottaa, kun ne pakkausmerkinnät saattaa olla vähän mitä sattuu. Ja mekään ei taaskaan tiedetä, että mitä se valmistaja sattuu sillä kertaa kutsumaan lihaksi. Se, että jos sä ostat esimerkiksi koirille pakastettui broilerin rintaleikkejä, ne on ihan puhdas rintaleikki. Ne on itse asiassa ihmisten rintaleikkejä, missä on ollut ylituotanto, jonka jälkeen kun ne ei olekaan mennyt kaupalle, niin ne on sen jälkeen se ylijäämä on myyty koirien rehuiksi, koska ihmisillähän niitä ei voida sitten taas pakastaa ja myydä. Eli se kysyntä ei ole ollut tarpeeksi edes einästuotepuolelle. Niin se on ihan sitä, mitä se on. Mutta nämä jauhetut tuotteet saattaa olla, mitä on. Niissä on olemassa pari semmoista pientä tunnusmerkkiä siitä, että koska sitä voi miettiä ns. Hiukan paremmaksi lihaksi. Ensimmäinen on esimerkiksi kalsiumin määrä. Tämä on hiukan semmoinen hatusta heitetty, niin kuin kaikki nyrkkisäännöt on, eli älä orjuuta itseäsi tämän kanssa. Jos ilmoitettu kalsiumi on esimerkiksi gramma per 100 grammaa tai yli, niin siinä on ihan jumalattoman paljon luuta joukossa. Silloin se ei toimi peruslihana, mutta silloin se on kohtuullisen hyvä potentiaalinen valinta käyttää sitä luuna, eli tuomaan sen kalsiumin mukaan. Silloin ei tarvitse mitään muuta kuin laskeet, kuin ison palan sitä tarvitsee. Se, että jos se on 500 gramman pötkö ja siinä on gramma luuta, niin silloinhan se yksi pötkö sen 5 gramman kanssa periaatteessa riittää niin pariket kiloselle, 25 kiloselle koiralle ihan sellaisenaan. Kysymys on vaan siitä, että jos se koira syö, että se on semmoinen vähäruokainen tapaus, syö sen vaan pelkästään sen 500 grammaa, niin siinä saattaa olla niin paljon jauhettua luuta joukossa ja rustoa joukossa, että se ummetuttaa sen koiran. Niin silloin joudutaan löytämään joku toinen vaihtoehto, mutta se täytyy kokeilla. Eli siinä vaiheessa, kun te ostatte ensimmäistä kertaa jotain lihatuotetta, missä on korkea kalsiumi, nimenomaan tuomaan kalsiumi sinne ruokaan, niin älkää ostako saman tien 10 kilon laatikkoa, ostakaa yksi pötkö ja kokeilkaa aikaksi, että toimiiko se sille koiralle. Ja sen jälkeen menette ostamaan enemmän. Sitten kun te tiedätte, mitä joku ruoka on, niin sitten kannattaa ostaa pakastin täyteen. Isot erät useimmiten tulee edullisemmaksi, varsinkin jos sitä tajuu kysyä sitä paljousalennusta. Ja nyt sitten sen verran muistutusta. Ei 10 kiloa aidosti ole mikään iso. Se, että joku maukas ja kumppanit saattaa myydä 10 kiloa laatikon antamalla siihen yhden pötkön kaupan päälle, niin on lähinnä markkinointiponnistus yllyttää käyttämään sitä. Se on hinnoiteltu siihen yhteen pötköön. Mutta se, että jos jostain muualta lähtee etsimään lihaa halvemmalla isoja eriä, niin silloin ruvetaan puhumaan siis 300 kiloa rupeaa olemaan siinä rajoilla. 500 kiloa, niin saattaa, ehkä saattaa saada jonkun alennuksen, mutta sitten kun ruvetaan puhumaan 1000 kilosta, niin sitten rupeaa saamaan alennuksia. Joten tehkää ostorinkejä esimerkiksi, että saatte sen ostomäärän ylös, että saatte sitä hintaa alaspäin.
Mutta siinä on se, että tosiaan se lisätty luu nostaa sitä kalsiummäärää. Ja kääntäen, mitä alhaisempi kalsium siinä on, niin sitä taatummin siinä ei ole luuta joukossa. Silloin se kalsium tulee pelkästään siitä lihasta itsestään. Ja raja menee siinä 200-300 milligramman paikkeilla per 100 grammaa, eikä 0,2-0,3%. Silloin siinä ei ole luuta joukossa. Silloin se liha on kohtuullisen lihaa. Joten muistisääntötasolla, jos siinä on ilmoitettu ylitte 500 milligrammaa, 0,5% per 100 grammaa kalsiumia, niin silloin se lihan laatu lähtee heikkenemään. Jos siinä on alle, niin se liha rupeaa olemaan enemmän lihaa sitten taas. Se on semmoinen nyrkkisääntö. Mutta kuten sanottu, niin edelleenkin se tarve suhteessa koiraan ja suhteessa hintaan määrää sitten. Mutta on ihan selvä nyrkkisääntö. Rasvan määrä on toinen, mikä kertoo kohtuullisen suorankin sitä lihan laatua, varsinkin broilerissa. Jos proikkutuotteessa on 20% rasvaa, niin silloin siinä proikussa ei ole hirvittävän paljon lihaa, siinä on enemmänkin nahkaa, koska proikulla se nahka, on, tai siis rasva, on iholaisrasvaa. Se ei ole samalla tapaa marmuroitunut sinne lihanjoukkoon, niin kuin esimerkiksi jossain ulkofileessä, naudalla tai näin poispäin. Mutta sielläkin näkee ne lihat, se marmorointihan läskiä. Se raja, missä voidaan ruveta miettimään sitä, että koska liha rupeaa olemaan lihaa, niin menee jossain 12-16% välillä. Ja nyt taas kerran, tämä on semmoinen hiukan hankala nyrkkisääntö. Jos yritetään laihduttaa sitä koiraa, niin silloin kannattaa toki etsiä sellaista rasvaa, mikä on, tai siis lihaa, missä on mahdollisimman vähän rasvaa, eli alle 12%. Mutta siinä kannattaa olla varovainen. Lihoissa siellä 8% paikkeilla rupeaa menemään se raja, jolloin se liha rupeaa muuttumaan liian rasvattomaksi. Eli sitten koira rupeaa siirtymään rasvan puutteen puolelle. Useimmille koirille 10% on jo se kriittinen raja. Ja toisinpäin, silloin kun me ruvetaan menemään sinne 18-20%, niin sitten me ruvetaan olemaan tilanteessa, jossa se lihan proteiinin määrä saattaa ruveta hiukan ontumaan. Se on kuitenkin grammamäärältä itse asiassa huomattavan pitkällä vakio. Edelleenkin määrätys noissa pidemmälle menemissä ruokintaluennossa on selitetty, mistä johtuu. Ja itse asiassa siinä lihaluennollakin on selitetty, mistä johtuu. Mutta silloin se rasvan määrä rupeaa olemaan niin korkea, että se rupeaa lihottamaan ruokaa koiraa. Eli jos meillä on koira, mikä joudutaan tipauttamaan lihan määrää hiukan liian alas sen takia, että se saa liian rasvasta lihaa, että se paino lähtee nousemaan, niin silloin me rupeaa olemaan proteiineista puutetta. Silloin oikea tapa ei ole vähentää sitä lihan määrää, vaan ostaa sille rasvattomampaa lihaa. Mutta kuitenkin, niin kauan kuin te olette eräällä tapaa akselilla 14-16, niin te olette aika turvallisia välejä. Siinä on sopiva rasva, että voitte sen kanssa ajaa sitä koiran painoa, mutta kotikoiratasolla. Ja proteiinit ihan varmasti riittää. Mutta taas kerran, älkää olko siis joku prosenttiyksikö heitto sinne tai tänne, ei ole yhtään mitään. 18% rasvaa rupeaa olemaan siinä raja-alueella. Se on semmoinen harmaa alue. Saattaa sopia aika monellekin, mutta saattaa ruveta olemaan jo liian rasvasta tavallisen laiskalla kotikoiralla. Teidän täytyy seurata sitä koiran painoa. Mutta noi on semmoisia ihan selviä muistisääntöjä, mitkä kertoo lihan laadusta, jos ymmärrätte. Ja sekoitukset, eli nämä, mihin on jauhettu useampaa eri laatua, nämä on hankalia. Esimerkiksi, jos siellä on vaikka kahta lihaa, siellä on broileri ja possu joukossa, niin me ei tiedetä ihan tarkkaan, että mikä niiden suhde on. Siinä saattaa olla kohtuullisen korkea proteiinimäärä, rasvamäärä, esimerkiksi 20%, joka tulee siitä pahuksen rasvaisesta possusta. Mutta siellä saattaa silti olla rasvaton proikkuu niin paljon joukossa, että proteiini ei tule ongelmaksi. Ja toinen varsinainen ongelmapaikka, mikä näissä sekoitteissa tulee, niin on se, että kun sinne on jauhettu niin rustoa kuin kasvismaailmaa mukaan. Jos me ei tiedetä niiden määriä, niin silloin me ei tiedetä, mikä sen ruoan ravintosisältö on. Ja silloin me joudutaan ravintolaskuissa kohtuullisen tyhjän päälle. Tämä tulee varsinkin noissa sisäelinpötköissä, missä me ei tiedetä, paljonko siellä on maksajamunoista. Niin siellä tulee vastaan. Millä sitten lasket sen maksamäärän, kun et tiedä, paljonko annat? Mulla on ollut tähän aina kaksi ratkaisumallia. Ensimmäinen on se, että ei osteta niitä. Jos ei tiedetä, mikä on ravintosisältö, niin ei osteta.
Ja toinen on se, että jos kuitenkin ostetaan, niin sitten mennään jonkun sivistyneen arvauksen kanssa, kysytään vaikka sitten somesta, vaikka Katiskan naamaryhmästä, ja kysytään, että no mitä te veikkaisitte, paljonko tässä voisi olla, että jos mä olen ostanut tämmöisen sisäelinpötkön, niin mitä mä leikin, että olisi maksaa. Tai jos mä olen ostanut tämmöisen lihapötkön, mihin on jauhettu sitä sun tätä, niin miten tämä niin kuin käyttäytyy. Käykää varmistamassa sen. Tai sitten menette asennepuolella huonomman mahdollisen vaihtoehdon mukaan, eli sisäelinpötköys annatte, mutta leikitte, että siinä ei ole maksaa ollenkaan, annatte silti sen lisäksi vielä maksaa. Jonka jälkeen tulee tämä helppous ja hintavaihtoehto vastaan, että jos joutuu kuitenkin antaa maksaa, niin minkä takia antaa sitä sisäelinpötköä? No ehkä munuaisen takia. Mut ei sekä ole tarpeellinen, välttämätön, ehdottoman välttämätön. Nyt nämä on vähän semmoisia, nämä sekote, sotku, totku, pötköt on semmoisia hiukan hankalia, jos niissä ei ole kerrottu ravintopitoisuuksia. Jos niissä on kerrottu ravintoarvot, niin se on asia muuttuu ihan täysin. Silloin vaan mennään sen ravintoarvosysteemin kanssa. Ja raakaruokinnan ihan selvä vaatimus, joskus aika monelle rajoite, niin on se, että se vaatii pakastintilaa. Toki voi ostaa pötkön lihaa, varsinkin pikkukoiralla, ja sitten ostaa parin päivän päästä uuden pötkön ja niin poispäin. Mutta siinä ei ole sitten semmoista turvapuskuria, että jos ei pääskään kauppaa. Se on semmoinen ongelmakysymys. Pakastin tarvitaan. Pakastimia saa nykyään käytettyä edullisemminkin, mutta sitten ne syö sähköä. Mutta se tulee siinä mukana. Se on vaan, mutta se on semmoinen pikkuinen rajoittava. Meilläkin on tällä hetkellä sellainen tilanne, että meillä on ihmisten pakastin täynnä ja koirien pakastin hajos. Ja me ollaan menty hetki ilman lihaa tätä puhuessa. Sen takia, että me en saa sitä koirien lihaa mahtumaan mihinkään. Me ollaan lähdössä hetken päästä pakasteostoksille. Pakastin ostoksille. Mutta tämä hetki on ollut se, että meillä on koirat mennyt puhtaalla kuivamuonalla. En mä saa sitä, no meillä on 11 koiraa kaikkiaan, niin en mä saa sitä lihamäärää ostettua edes päivätasolla. Mutta pakastin on semmoinen ehdoton vaatimus. Mutta liha tuo huomattavan paljon etuja, niin paljon etuja, että se ehkä se raha siihen pakastimeen kannattaa sijoittaa. Plus se, että jos ei ole tolkutonta määrää koiria, niin ne omat kikamat saa sinne pakastimeen. Marjat, omat isommat annokset ruokaa niin poispäin. Eli kyllä se niin kun omaa elämää helpottaa ja eräällä tapaa jopa kuluissakin säästää sitten kuitenkin kaiken päälle. Mutta pakastin on vaatimustila. Sitten on hypepuoli. Hype on painolasti lihalle tai ylipäätään raakaruokinnalle. On se painolasti kuivamuonissakin. Kuivamuonissa hype perustuu niin sanottuun NRC-uskovaisuuteen. Eli uskotaan siihen, että kuivamuonat on ainoa oikea tapa saada ravitsemus täyteen ja kuivamuoneen ravintosisältö on ainoa oikea. Nämä ihmiset sitten sulkee silmä siltä, että esimerkiksi kalsiumissa saattaa olla 100% heitot. Yhdessä merkissä saattaa olla tupla enemmän kalsiumia kuin toisessa. Jossain A-vitamiinin kohdalla haarukka saattaa olla samalla tapaa tupla, että yhdessä on 10 000 yksikköä ja toisessa on 20 000 ja niin poispäin. Eli ei kuivamuonat mikään sillä tapaa ihan ehdoton ahdas määritelmä ole, vaan sielläkin on heittoja sisällä. Pointti on vaan siinä, että ne vähimmätkin määrät täyttää sen vähimmäisvaatimuksen. Että jos joku on antanut, joku kuivamuona antaa enemmän, niin se on sitten enemmän. Mut NRC-uskovaiset on aivan yhtä väsyttäviä kuin mitä raakaruokinnan hype-ihmiset on. Ja tämä hype työnnetään sitten muutamiin ihan selviin perusasioihin. Terveysväittämät on yksi. Se raakaruokinta parantaa allergiat, mikä on täysin mahdotonta, allergioita ei voida parantaa. Ja raakaruokinta, siis se saa maapallon pyöremmäksi ja kaiken kukkimaan paremmin. Ja sudet ja lampaat käyskentelee rintarinna onnellisena kedonkukkasten joukossa. Ja ymmärtän, että mitä mä tarkoitan. Eli se menee ihan päättömäksi. Ja raakaruokintamyyjien terveysväittämät on aivan yhtä päättömiä kuin mitä kuivamuonapuolella tulee. Pointti on vaan siinä, että suomalaisissa tuottajissa tällä hetkellä oikeastaan ei ole kuin yksi, joka suoraan sanottuna saisi poistua markkinoilta terveysväittämies kanssa. Ne on ihan päättömiä. Se parantaa epilepsiasta alkaen aivan kaiken. Silti ei tiedetä ruoan ravintopitoisuuksia. Ne on ihan puhtaa hypeitä. Pysykää niistä mahdollisimman kaukaa. Vaikka se itse ruoka saattaisi olla ihan toimiva, niin älkää palkitko valehtelemista rahalla.
Ja siitähän näissä katteettomissa terveysväitteissä on kyse. Mutta se on siis markkinointipuolella. Toinen on sitten käyttäjäpuolelta kuvitelmat. Ne menee yleensä sitten raakaruokinnan tänne yrttipuolelle. Eli uskotaan, että lisätyt yrtit tekee sitä ja lisätyt yrtit menee tätä. Se rupeaa olemaan vähän kiikukaan kuin siinä, että pitäisikö meidän puhua enemmältikin lisäravinnemaailmasta kuin ruokintamaailmasta. Mutta on se ihan selvästi kytköksissä sinne myös. Raakaruokaa on ruokaa. Ei se ole sen kummallisempaa. Se saattaa sopia osalle suolistovaivaisista. Ja monta kertaa siitä on etu. Mutta ne edut on selitettävissä ruoan sulavuuden ravintosisällön kautta. Se, että jos se rupeaa kuulostamaan vähän liian hyvältä se raakaruokintalupaus, niin ei se pidä paikkaa. Eli älkää uskoko ihan kaikkea, mitä tarjotaan. Barf on ihan selvä ongelma. Tai oli enemmältikin. Barf on tällä hetkellä kuolemassa raakaruokintaskenestä ihan kokonaan, tai itse asiassa se on painunut eräältä tapaa niihin näkökentän alle, se on painunut piiloon marginaaliin. Barfin ongelma on se, että se ei ole täyspainosta ruokaa. Ja ylipäätään nämä maailman muutamat tutkimukset siitä, että raakaruokintaa ei ole niihin tarpeet täyttävää ruokintaa, niin perustuu nimenomaan vertailuun barfiin. Ja barfi on ainoastaan yksi muunnos raakaruokinnasta, ja mä olen kutsunut barfia aina ruokintavirheeksi, en ruokintatavaksi. Eli edelleenkin se, että ruokinta perustuu niihin lihasilluihin, kasvissoseisiin, niin poispäin. Luonnollisuus on semmoinen kohtuullisen tyypillinen raakaruokinnan väittämä. Ja se on ihan puuta heinää. Siis se kuivamuonat on aivan yhtä luonnollisia kuin raakaruokinta. Kuivamuonat on vaan kypsennetty, kuivattu ja pakattu. Raakaruokinnassa se ruoka on vaan vielä edelleen märkää ja kypsentämätöntä. Ei se ole yhtään sen epäluonnollisempaa antaa kuivamuonaa tai luonnollisempaa antaa lihaa. Edelleenkään se, että kuivamuoni on lisätty määrättyjä vitamiineja ja muita, että on saatu korkeammat tasot. Perustuu edelleenkin siihen, että sen kuivamuonan täytyy suositusannosta pienemmillä annoksilla, huonommallakin ruoansulatuksella, taata se niin ravitsemustaso. Ja säilytys tuo oma hävikki siihen mukaan. Totta kai antioksidantit häviää ajan myötä, osa eräältä tapaa haihtuu hapen ja valon vaikutuksesta ja niin poispäin. Eli niihin on pakko lisätä enemmän, että saadaan se vaatimus täytetty eräällä tapaa. Raakaruokinnassa meiltä puuttuu tämä aspekti omalla tavallaan, koska me tehdään niin paljon useimmin se ruoka-annos. Mutta ei siis ihan samaa, ihan yhtä luonnollisia raaka-aineita. Ei ne nyt herran aika kuivamuonien riisi ole tehty missään riisitehtaassa eikä liha missään lihatehtaassa. Että olisi otettu palautuspulloa tuolta ja jotain jätelumppua tuolta ja rullataan ja sitten meillä on yhtäkkiä teollista proikkuu ja teollista riisiä. Ihan samoista lähteistä ne tulee. Eli unohtakaa luonnollisuusväitteet ihan totaalisesti. Ne on ihan puuta heinää. Ruoasta saa kaikki. Tämä on edelleenkin barfinkin liittyvä väite. Tämä on lähtenyt sieltä. Eli kun me tehdään automaattisesti raakaruoka-annos, niin siitä saa kaiken. Kyllä ja ei. Siitä saa kaiken, jos se on tehty oikein se raakaruoka-annos. Paitsi D-vitamiini ja sinkki. Ne me lisätään. Mutta siitä ei saa kaikkea sen takia, että se on raakaa. Ei raakuus tuo yhtään mitään. Ainoastaan sellainen lihapohjainen ruokinta, johon on lisätty tarpeelliset määrät elimiä, luita ja niin poispäin, antaa ne, mitä koira tarvitsee. Ei sen takia, että se on raakaa tai sen takia, että syötetään raakaruokaa. Jos me annetaan koiralle pelkkää jauhelihaa, niin se ei ole todellakaan niin antaa kaiken ruokaa, koska se puuttuu luumassa esimerkiksi. Ja niin poispäin. Ymmärtän, että. Ja sitten samaten se, että jos me etetään maksapoijes, niin onhan se ja sama paljon, kun me laitetaan sinne nokkos, kun me ei voida laittaa nokkos niin paljon, että me saadaan katettu se maksan puute. Niin ei siitäkään tule sen tasapainoisempaa, vaan sen takia, että se on raakaa. Tai että se ei ole kuivamuona pohjasta. Hygieniakysymykset on eräällä tapaa hype myös raakaruokapuolella. Ja se on negatiivinen hype. Kyllä, bakteereja on, salmonella on ja niin poispäin on. Kypsennys poistaa ne. Jos sä pelkäät niitä, niin sitten kypsennät sen lihan. Mutta käytännössä raakaruokinnassa pärjää ihan normaalilla puhtaalla
keittiöhygienia. Pestään kädet, pestään työkalut. Ei jätetä lihaa mätänemään aurinkoon ja niin poispäin. Huolehditaan kylmäketjus noin suurin piirtein. Ei se ole sen kummallisempaa. Tämä bakteeripelko lähtee enemmältikin muualta maailmasta, jossa esimerkiksi salmonella on jatkuva kiusa. Ei se ole meillä kiusa. Meillä ei edelleenkään saada lihasta salmonellaa. Me saadaan salmonellaa, mikäli se lihan käsittelijä siellä tehtaalla on käynyt eteläreissulle ja jättänyt vessaskäynnillä kätespesemättä. Sillä tapaa me saadaan salmonella ruokaa. Mutta raakaruoka itsessään ei ole Suomessa minkäännäköinen bakteeriuhka eräällä tapaa, ihan riippumatta siitä, että mitä mittaillaan ja mitä katsotaan. Mutta edelleenkin, jos sua tämä bakteeriuhka hype pelotuttaa, niin sitten kypsenät sen lihan. Ei raakuus ole itseisarvo. Se on vaan etu. Ei se sen kummallisempaa ole. Ja haluan huomauttaa edelleenkin, että raakaruokinnassa, raakapohjaisessa, lihapohjaisessa ruokinnassa on omat terveysriskinsä edelleenkin bakteeripuolelta, mutta silti meillä salmonellan takia kuivamuoni vedetty pois. Meillä on vedetty kuivamuoni niiden huijausten takia. On jatkettu jollain muulla kuin lihalla. Okei, siis se ei ole kuivamuonien vika, se on alihankkijan vika. Kysymys on edelleenkin siitä kokonaisriskistä, mikä on siinä loppukäyttäjällä. Se loppukäyttäjä ei voi tietää, että onko sitä väärennetty sitä kuivamuonaa. Se loppukäyttäjä aivan yhtä vähän voi tietää, että miten sitä, että onhan niin suolisto käsitelty eros siitä lihasta, ettei siinä ole vedetty yhtäkkiä paksusuolen ja peräsuolen sisältöä sikinsokin sinne lihojen joukkoon, jonka jälkeen meillä on suolistobakteeriongelma. Aivan yhtä vähän se loppukäyttäjä tietää sen asian. Mutta normaali keittiöhygienialla pärjää. Meillä ei ole kylmäketjun kanssa Suomessa mitään ongelmia. Isossa maailmassa, meillä Irkuissa, siinä maitotilalla, missä tehtiin greyhoundeja, siis siellähän greyhoundit on maatalouden sivuelinkeino, niin raato sattoi, joku kuollut nauta sattoi maata 2 viikkoa auringossa, ennen kuin raatoauto tuli hakemaan sen. Ja siitä leikattiin sitten vähiten vihreät osat koirien raakalihoiksi. Ne on ihan tasan tarkkaan yhden lajin terveydellinen riski. Me käytettiin niitä useampi vuosi täysin niin lahjakkaasti sairastumat itse ja sairastuttamat koiria. Mutta ne on selvä riski. Meillähän tätä ei ole. Meillä lähtee paskatraadot, lähtee Honkajoella poltettavaksi. Kaikki muut on normaalin ihmisteurastamo käytön jäämiä. Okei, meillä saattaa olla erä, joka on suoraan määrätty etukäteen jo, että ne menee rehulihoiksi. Mutta ne teurastamot ja ne linjat ja se toiminta on täysin samaa. Tehdään me sitten rehulihoja tai sitten tehdään ihmisille niin grillilihoja. Mikään ei eroa. Eli siinä suhteessa tämä on ihan puhdasta säikyttelyä, pelottelua ja motiivit siihen, minkä takia raakaruuan eräällä tapaa keittiöhygienia ja turvallisuut koitetaan jopa liioitella tällä hetkellä, niin ne motiivit on mielenkiintoisia. Niitä voi kysyä ja kyseenalaistaa ja täytyykin aika pitkälle. 50-50 ruokinta tuo taas kerran kuivien ja lihojen niin hyvät puolet ja jossain määrin tietysti niiden haittoja. 50-50 ruokinnan etu on se, että se on muokattava. Vähän samalla tapaa kuin raakaruokinta tai lihapohjainen ruokinta. Mutta omalla tavallaan jossain määrin enemmän, koska meillä on 2 eri ruokatuotannon eri tuotteet hyödynnettävänä. Toki tämä on hiukan kosmeettinen etu, mutta joka tapauksessa meillä on melkoinen arsenaali kuivamuonia, mistä valkata haluamassa. Ja meillä on jonkunnäköinen arsenaali lihoista, mistä valkata. Itse asiassa lihoissahan valinnanvaraa on vähemmän kuin kuivamuonissa. No, tämäkin oli nyt väärin sanottu. Kuivamuonissahan se valinnanvara tulee aika pitkällä merkkinimistä. Ei sielläkään kuivamuonien sisällössä vaihtelu ole paljonkaan. Ja kyllähän se aika pitkään menee kanariisi, patatti, peura, perunaa, niin poispäin akselilla. Ja raakaruokinnassa mennään sitten proikkuu erinäköisessä mallissa, nautaa hiukan, possuu hiukan eri tapaa, marginaalinen määrä kohtuullisen kehnotasosta lammasta ja poroa ja hirveä, joka on itse asiassa aika pitkällä saksahirveä tai jotain muuta peurasukusta viljelty. Itse asiassa muistakaa tämä, kun te ostatte hirveä, niin ei se mettästä muuttuu hirveä olla. Ei sitä riitä koirien rehuiksi kaupalliseen tuotantoon asti. Joka tapauksessa 50-50 ruokinnassa suurin kysymysmerkki on useimmiten se, mihin halutaan vastaus, niin on se, kuinka paljon kuivaa, kuinka paljon lihaa. Tässä on olemassa myös nyrkkisääntö. Niin kauan, kun te menette
suositusannoksesta yli 30%. Eli jos on pussin valmistaja on sanonut, että 300 grammaa tarvitsisi sun koiralle antaa, niin 100 grammaa on se raja, minkä alle sun ei pitäisi mennä. Että sä saat 50-50 ruokinnan vahvimman edun, ettei tarvitse käyttää lisäravinteja. Eli se kuivamuona tuo sinne sen vitamiini- ja hivenaine mineraalisisällön. Ja liha tuo sitten proteiinit ja rasvan. Ja aika pitkältä ja monta kertaa toteutuu ruokakipos niin, että kato säkis tosiaan se suositusannos. Ja siitä puolet, vähintään kolmasosa, sen verran kuppiin. Ja sen jälkeen laitetaan lihaa tupla enemmän kuin mitä siinä kupissa näyttää olevan kuivamuona. Siinä on aika pitkällä 50-50 ruokinta. Silloin määrät on aika tarkkaan puolet. Se, että me pistetään 2/3 lihaa sinne, johtuu siitä, että siellä lihassa on niin paljon enemmän vettä. Eli mennään kuiva-aineajattelun puolella. Mutta se on niin kuin yksinkertaisimmillaan 50-50 ruokinta. Ja edelleenkin näitä suhteita saa muuttaa, ja ihmiset muuttaakin, ja ne antaa eri määriä, ja toiset laittaa määrällisesti yhtä paljon kuivamuonaa ja määrällisesti yhtä paljon lihaa. Se on ihan yhtä oikein toteutettu tapa. Mutta niin kauan kuin siellä on kuivamuonaa siinä annoksessa, vähintään se kolmasosa siitä suositusannoksesta nyrkkisääntönä, ja lihaa niin paljon siihen päälle, että sen koiran paino pysyy kohdallaan. Se oli siinä. Se ei ole tämän kummallisempaa 50-50 ruokinta. Ei siinä sen enempää tarvita kikkailua. Miten joku on kysynyt multa, että miten niin mä väitän, että 50-50 ruokinta on maailman helpoin tapa ruokkia. Tämän takia 50-50 on maailman helpoin tapa ruokkia. Ei se ole tämän kummallisempaa. Sitten sen jälkeen heitetään siihen päälle se D-vitamiini ja sinkki. Mitä siihen sitten haluaa lisää laittaa, jos jää ihmisten ruoanjätteitä, niin, tai jätteitä, puhutaan mieluummin tähteistä, niin siihen vaan päälle. Mutta se perusruuan määrä täytyy pysyä samana. Se, että jos koira on painokontrollissa ja sitten laitetaan jotain ekstra, niin silloinhan täytyy lihaa lähteä. Ja yksi semmoinen perussääntö on, että se koiran paino säädetään sen lihaosuuden kanssa. Eli jos koira lähtee hiukan laihtumaan, niin pidetään se kuivamuona ennalla, lisätään lihaa. Jos täytyy laihduttaa, niin vähennetään sitä lihan määrää. Toki mä olen joskus sanonut, että tehdään se kuivamuonaosuudella. Mutta se riippuu ihan siitä, että onko meillä kuivamuona enemmän tai vähemmän siinä. Toi on makuasia, ja lopputulos on aina ihan sama. Näppärämpää on kuitenkin säätää sitä painoa sen lihan kanssa. Ja jos rupeaa tuntumaan siltä, että sitä lihaa joutuisi nostamaan ihan päättömiä määriä, silti se koira ei liho tarpeeksi, niin silloin me tarvitaan rasvasempaa lihaa, ja mielellään voidaan vaihtaa se kuivamuonakin sitten johonkin 30-20 ruokaa. Mä oon ylipäätään suosinut aika paljon, jos ei tarvitse ihan mennä halvimman ruoan mukaan, tai halvimman kuivamuonan perässä, niin käyttäkää 50-50 ruokinnassa penturuokia, tai sitten hajeneetsi aktiiviruokia, eli niitä niin sanotusti 30-20 ruokia. Silloin teillä on kaikista eniten pelivaraa liikkuu sen ruoan kanssa, te saatte sieltä parhaimman proteiini- ja rasvakoostumuksen, varsinkin jos siihen käytetään penturuokaa. Suurin osa valmistajista ei uskalla kikkailla kuivamuonien kanssa, anteeksi, penturuokien kanssa, koska penturuokat määrää aika pitkään se, että käyttääkö se ihminen sitä saman brändin ruokaa myöhemmässä vaiheessa. Jos se pikkupentu menee ripulle, niin ei koskaan enää koske siihen ruokaan, ei ikinä milloinkaan. Sen sijaan, jos se pikkupentu kasvaa voi ja on täysin tyytyväinen, iloinen ja sopiva pullukkapallukka, niin ihmiset voi ostaa seuraavaksi se junnuruo, sen jälkeen se adultti ja viimitteeksi sen seniori. Mahdollisesti. Riippuen, kuinka paljon ne lukee naamakirjan ryhmiä tai vaikutukselle alttiita. Mun pointti on se, että useimmiten penturuot on kohtuullisen hyvälaatuisia ja tasaisia. 50-50 ruokinnan edut on ihan selvät. No se on turvallinen tapa. Eli siinä saadaan aina katettu se perusravitsemusruokinta, se mistä eläinlääkärit ja lehdistö pelottelee tällä hetkellä, koska se otetaan kuivamuonasta. Ei se ole niin nuukaa. Määrät voi hiukan heitellä ja silti se on ravitsemus on turvattu. Puhtaas liharuokinnassa, jos sieltä jää se maksa pois, niin jää silloin aika paljon mineraalipuoltakin pois. 50-50 ruokinnassa se on koko ajan niin kauan kuin se kuivamuona on siellä mukana. Periaatteessa ei tarvittu niitä lisiä, mutta se D-vitamiini ja sinkki olisi sinne syytä lisätä. Periaatteessa, jos nekin unohtuu, niin saadaanhan se siitä kuivamuona osasta.
Eli mitään täydellistä puutetta ei pääse tulemaan. Se, että jos me jätetään liharuokinnasta sinkkiä D-vitamiini pois, niin silloin meillä tulee täydellinen puute siihen. Koska suurin osa ei kuitenkaan kykene syöttämään sellaisia määriä kalaa raakaruokinnassa, että sillä olisi mitään käytännön oleellista merkitys D-vitamiinille. Varsinkin kun suurin osa Suomessa koirilämmitävässä kalaston kirjolohtamissa on ihan tolkuttoman huono D-vitamiinipitoisuus. Mutta siinä suhteessa se on ihan näppärä. Mikä tärkein, niin se sopii useimmille koirille ruokintana. Se sopii sellaisillekin koirille, jotka on ennen herkkiä kuivamuonille. Mutta kun me lisätään sinne lihaa, niin se rupeekin yhtäkkiä toimimaan. Ja just toistepäinkin. Jos pelkkä liha aiheuttaa jatkuvasti hiukan vattaoireen, niin kun me lisätään siihen kuivamuona, se rupeekin toimimaan. Aika pitkään sen hiilihydraatin ja kuidun takia. Se hidastaa sen ruoan sulavuutta, se hidastaa sen kulkuun suolistossa. Se on sillä tapaa eräällä tapaa hellempi ja helpommin hyödynnettävissä. Mutta se on semmoinen ensimmäinen asia, mitä vattaongelmaisilla kannattaa lähteä kokeilemaan, niin on se, että siitä se 50-50. Siitä lähdetään monta kertaa liikkeelle. Se on semmoinen ihan toimiva tapa. Erilaisuuden sieto on arvo. Ja sitä mä olen sanonut, että se on niin kuin se vaihtelevuuden tärkein merkitys. Jos meillä on puhdas raakaruokittu koira, meiltä loppuu liha ja se siirretään kuivamuonalle, niin silloin äkkiä pakki sekaisin. Jos meillä on kuivamuonakoira ja se kuivamuonamerkki loppuu, niin jo pelkästään merkin vaihto saattaa pistää pakin sekaisin. Mutta kun se on 50-50 ruokinnalla, se useimmiten kestää se koira minkä tahansa ruokintamuutoksen. Ja sitten jos siihen on vielä jatkettu ihmisten ruoan tähteillä, niin tämä eräällä tapaa tämä toleranssi ruokinnan muutoksilla vaan paranee. Ja samaten jos sitten on vaihdettu välillä eri lihaa ja sitten käytetty välillä vähän eri kuivamuonaa, niin se on ihan se ja sama, että missä vaiheessa sen koiran ruokinta muuttuu ihan mihin tahansa kestää sen. Tämä on oleellista varsinkin, no okei, jos varastot loppuu, mutta esimerkiksi matkoilla. Lähdetään reissun päälle, ei meillä ole välttämättä mahdollisuus kuljettaa silloin lihaa mukana, jolloin se siirretään pelkällä kuivamuonalla hyvin äkkiä. Ei se haittaa sitä koiraa, se on tottunut siihen kuivamuonaan. Eli tämä on semmoinen, varsinkin nyt tällä hetkellä herkkävattaisten koirien maailmassa, niin se on sellainen ihan selvä asia, mihin kannattaa panostaa. Haittapuolia. Niitä on hiukan hankala löytää 50-50 ruokinnassa. Edelleenkin, koska kuivamuona paikkaa lihan puutteita ja liha paikkaa kuivamuonan puutteita. Kyllä, nämä on ihan pikkasen keksittyä nämä negatiivisuudet. 2 ostokertaa. Eli joutuu ostamaan erikseen lihat ja kuivamuonan. Tai sitten jos nostaa samassa paikkaa, niin sillähän se hoituu. Mutta tarvitaan lattiapinta-alaa säkin säilyttämiseen, me tarvitaan pakastin lihan säilyttämiseen. No se on yhden lajin haittapuoli. Mutta sitten sen jälkeen yhdeksi ongelmaksi tulee, se menee enemmänkin sen ruoan koostamiseen. Eli 50-50 ruokinnassa on helppo antaa liikaa lihaa. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kuivamuonan määrä itse asiassa tipahtaa liian alas, jolloin tämä vitamiini- ja mineraalipuoli lähtee kärsimään, jollei sitä ole paikattu jollain tapaa. Ja yleensä silloin, jos siinä on ollut kuivamuona mukaan, niin ei tulla ajatelleeksi sitä, että nyt tarvittaisiin ihan aidosti se maksajoukkoon, tarvittaisiin ihan aidosti se luu sinne joukkoon ja se suola. Ne eräällä tapaa unohtuu. Eli 50-50 ruokinnan suurin virhe on se, että se koira lähtee hissunkissuun siirtymään puhtaasti raakaruokinnalle, mutta sitten ei oteta käyttöön niitä raakaruokinnan muita vaatimuksia. Mutta tämähän ei ole itse ruokintatyylin ongelma, vaan silloin me ollaan siirrytty eräällä tapaa niin kuin huonosti toteutettuun lihapohjaiseen ruokintaan. Lihalle kannattaisi vaatia hiukan enemmän laatua silloin, kun ollaan 50-50 ruokinnassa. Ja tämä perustuu ihan siihen, että edelleenkin me otetaan se pääosin kalsiumi tai pääosin kokonaan kalsiumi kuivamuonesta. Samaten mineraalit, vitamiinit. Eli meillä ei ole lihalle silloin tarvetta niihin sille luumateriaalille, luuosuudelle. Ja kun meidän lihan tarkoitus on parantaa sen kuivamuonan proteiini- ja rasvakoostumusta, niin me tarvittaisiin eräällä tapaa kyllä silloin parempilaatuista lihaa siihen kuivamuonan kylkeen, koska me annetaan sitä lihaa apotterallaan puolet vähemmän kuin mitä annettaisiin raakaruokinnassa. Eli se on semmoinen ehkä pikkuinen haitta, että olisi syytä hiukan miettiä sitä, että mitä lihaa siihen kylkeen ostaa. Mutta tämä on vähän semmoinen se lavi juttu, 50-60 juttu taas. Ja edelleenkin, jos te ostatte
noit täysravintoraakapötköjä, kun niitäkin nyt on markkinoilla. Esimerkiksi maukkaan kuntoon tarmointoon. Tai sitten niitä pullia, Aino, Kaino, Vieno, Vaino, en muista niiden pullien nimiä. Niin silloinhan on ihan se ja sama, että millä suhteella te annatte niitä. Eli onko se sitten enemmän kuivamuonaa ja vähemmän lihaa tai enemmän kuivamuonaa sen ravintokostumuksen kannalta. Koska ne pötköt itsessäänkin on täysravintoa. Eli kun meillä on kaksi osaa täysravintoa, niin se on ihan se ja sama, kumpi niistä nousee eräällä tapaa niin kuin määräävä asemaan. Kokonaisuus ei muutu mihinkään. Siinä tulee vastaan vaan se, että jos niiden pötköjen määrää tipautetaan, kuivamuonan määrää nostetaan, niin silloin me kärsitään proteiinien laadus ja rasvan laadus, mikä oli se syy, minkä takia me otettiin siihen lihan mukaan. Eli mieluummin sitten siinä vaiheessa lähdette laskemaan reippaammin kuivamuonaa, mutta pidätte sen täysravintolihapötkön siinä mukana. Mitään muuta sellaista käytännön eroa ei oikein ole. Puuroreseptejä mä en suostu teille antamaan. Ihan sen takia, että puurot on eräällä tapaa erikoistaitoa vaativa ruokavalio, kaikesta huolimatta. Enkä mä suosita puurojen käyttöä. Mutta kunhan muistatte, että jos rupeatte puuroja kokkaamaan tai kokkaatte jo, niin pitäkää huolta, että siellä on reippaasti lihaa joukossa. Todennäköisesti sä käytät liian vähän lihaa joukossa. Se on säännönmukaisesti puuroruokinnassa. Muuten mä en oikein keksinyt tähän mitään semmoista määrättyä plussia haittoja, mitä ei olisi tullut jo koko tämän luennon aikana näkyville. Mun olisi ehkä pitänyt tähän laittaa puuroresepti, mutta kuten sanottu, mä en suostu tekemään sitä. Puuroruokinta on edelleenkin tavallisille koirille ihan hemmetin huono kompromissi. Se on semmoinen kehno sekasikio. Älkää ruokkiko puurolla, ellei se koiran terveydentila ehdottomasti vaadi sitä. Vieläkö joku väittää, että koiran ruokkiminen on vaikeaa? Edelleenkään. Kuivamuonat on paketti. Te voitte lisätä sinne hiukan D-tä, hiukan sinkkiä, hiukan lihaa, hiukan maksaa. 50-50, vähintään kolmasosa kipos kuivamuonaa, 2/3 lihaa, sinkki ja D. Raakaruokinta, luuta, niin paljon, että saadaan kalsiumi täyteen, tai sitten se surullisen kuuluisa gramma luuta per painokilo. Maksaa se 15 grammaa per 10 kiloa vähintään kerran viikossa, tai siis kerran viikossa se on vähimmäismäärä. Sinkki ja D. Määrät löytyisi luennon aikana. Siinä se on. Ja se ei ole tämän kummallisempaa. Kunhan pidätte vaan huolen siitä, että etitte ruuat, jotka sopii sen koiran vatsalle. Pointti on siinä, että jos teillä on ruokaongelmainen koira, niin te ette saa korjattu sitä ruokaongelmaa säätämällä perusruokintaa. Mutta kääntäen, jos teillä on terve koira, että haluatte päästä pidemmälle sen ruokinnan kanssa, tai jos teillä on agilitikoira, niin te ette voi säätää sitä perusruokintaa, ellei teillä ole perusruokinta kunnossa. Eli perusruokintaan täytyy keskittyä jopa jossain määrin enemmän kuin jollain aktiivisilla niin palautusjuomiin. Perusruokinta on se, mikä annetaan joka päivä, mikä edelleenkin pitää ja käyttää. Sen palautusjuomat on semmoinen täsmäisku, lyhytaikainen. Monta kertaa koiralla saattaa olla, varsinkin agissa, koiralla saattaa olla palautumisjuoma ihan jumalattoman tarkkaan mietitty. Se saattaa olla jopa koostumukseltaan pielessä, mutta se on toinen juttu. Mutta se on kuitenkin jumalattoman tarkkaan mietitty. Ja sitten sen jälkeen se perusruokinta on ihan mitä sattuu. Joten laittakaa perusruokinta kuntoon. Luennon aikana on selvinnyt, minkä takia se ei ole vaikeaa, minkä takia suurin osa niistä kysymysmerkeistä, mitä teillä on, mitä te murehditte, niin heittäkää ne pois, älkää murehtiko, älkää miettikö, teillä on asiat ihan jumalattoman hyvin, teillä on elävä koira, mikä saa ruokaa ja syö. Jos teillä tulee ongelmia, niin sit ratkaistaan ne ongelmat kertalaakista ja aina ette ongelmien mukaan. Eipä tässä muuta. Jatketaan, palataan. Kiitti.